Se on Jani Moro. Tervetuloa jälleen olut joulukalenterin pariin. Avataan luukku numero 15. Hailuodon panimo. Dunkkeli. Tumma luomuolut. 4,3 volttia. Saksalainen tumma laageri. Aika tylsä on tää etiketti. Antaisin 2/5. Vatoo. Paita. Kahvia. Ja jotain. En tiedä mitä. Tosi erikoinen haju. Laakeri on vähän paahtunut. Paahtunut haju. Sataan. Tummaa. Meitsi tykkää tummasta. Sataan. Mitä tämä sanoo? Ups. Tummaa. Paahtoa. Vähän punertavaan. Sävyyn menee toi tumma, ei ihan täysin. Ihan kivan näköinen. 3,5/5. Ja sit se maku. Haju kyllä antaa ottaa enemmän. Tällainen paahteinen meno jää tohon kitalakeen kiertämään ilkeesti. Ja sit se lakkaa ja sit on pelkkää vettä loppu. Ei kyllä oikein säväytä. 2/5. Eli yhteispiste tälle 2,5/5. Info alla, niin kuin aina ennenkin. Ja muuten... palataan huomenna. Se on moro!